Moikka kaikille. Tällä videolla katsotaan hieman mun kanavan tilastoja. Eli lähdetään katsomaan tätä yleisnäkymää ensiksi, josta nähdään, että mun kanavalla on tällä hetkellä 363 tilaajaa. Ja edellisen 28 päivän aikana on ollut 41 600 katselukertaa mun videoilla. Tuosta jos lähdetään katsomaan erikseen kuukausittain tätä juttua, niin tuolta päästään niin kuin tilastoihin. Täältä mennään niin kuin kuukausittain katsomaan tätä tilannetta. Katsotaan vaikka tammikuusta lähtien. Tammikuussa mä oon näköjään tehnyt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 videota. Ja tuossa on ollut tuommoinen melkein kahden viikon jakso välissä, missä ei ole tullut yhtään videota. Mutta katsotaan tuosta, mitkä videot on saanut eniten näyttökertoja. Eli tosiaan 33 000 katselukertaa tammikuussa ja tilaajia tullut 84 lisää tammikuun aikana. Katsotaan tuosta, että mikä video on saanut eniten näyttökertoja. Laturit epäkunnossa, onko tässä mitään järkeä? Tuossa on ollut tuommoinen aika suora piikki parin päivän aikana tammikuun alkupuolella. Joo, tosiaan se video on saanut 11 692 näyttökertaa tammikuussa. Toiseksi eniten näyttökertoja tammikuussa on saanut tuo Volvo EX30 video, jonka mä tein tuossa tammikuun loppupuolella. Se on saanut 5531 näyttökertaa tammikuussa. Ja noin muut videot on saanut sitten aika paljon vähemmän näyttökertoja. Siellä on tuommoinen ABC-laturisekoilua osa 2, saanut 2416 näyttökertaa. Ja ABC-latus ei toimi, onneksi Recharge toimii 1426 näyttökertaa. Virtaa ja 208 kylmään akkuun, mikä on nopeus, 1379 näyttökertaa ja niin edelleen. Eli käytännössä tässä nyt on pari semmoista videota, jotka on saanut mun mittapuulla aika tosi hyvin näyttökertoja. Eli toi laturit epäkunnossa, 11692 näyttökertaa ja Volvo X30, 5531 näyttökertaa. Mutta tää tilaajamäärän kasvu on ollut se, mitä mä oon hakenutkin koko ajan tällä kanavalla. Mun mielestä tosi hyvä toi 84 uutta tilaajaa tammikuussa. Ottaen huomioon, että mulla oli joulukuun lopussa varmaan, olisikohan mulla ollut jotain 100 tilaajaa tai vähän alle 100 tilaajaa. No katsotaanpa sitten helmikuuta. Noin. Siellä nähdäänkin, että on tullut huikeasti uusia tilaajia. 189 uutta tilaajaa kuukauden aikana. Eli kasvua edelliseen kuukauteen verrattuna 128%. Se on tosi jees kyllä. Kiitos siitä kaikille teille. Ja helmikuun aikana on ollut katselukertoja 42 600. Eli vähän enemmän katselukertoja kuin tammikuussa. Sekin on ihan hyvä juttu. Mitäs se alkaa tammikuussa tuo näyttökertojen määrä? Katselukertojen määrä siis 33 100 oli tammikuussa. Ja helmikuussa sitten 42 600. Ihan hyvä. Nousu. Ja tässä nyt on tietenkin yhtenä seikkana se, että mun mielestä on ollut vähän pidempiä videoita, mitä mä oon julkaissut. Keskimäärin vähän pidempiä videoita ja ne on saanut sitten sitä katseluaikaa enemmän. Okei, sen se ei vaikuta tuon katselukertojen määrään tietenkään. Et katselukerrat tulee siitä, että kuinka paljon videoita mulla on tullut, tai montako videota mä oon julkaissut kuukauden aikana, niin noi katselukerrat ehkä sitten siihenkin
vaikuttaa. Toisaalta mulla oli taas täällä yksi semmoinen video, joka on saanut tosi paljon näyttökertoa heti kättelyssä. Eli se oli toi BYDCL. Sillä on nyt se 10 000 katselukertaa tullut helmikuun aikana täyteen. Ja yhden päivän aikana tuli vajaa 5000 näyttökertaa. Se nyt on vaikuttanut varmasti aika paljon tuohon katselukertojen määrään kuukausitasolla sitten. Eli tosiaan mä laskin tuossa aikaisemmin, niin mä oon julkaissut helmikuussa 20 videota. Ja tosiaan niissä on ollut katselukertojen määrä aika lailla samalla tasolla kuin tammikuussa. Siis parhaiten katsottujen videoiden katselukertojen määrä on ollut aika samanlainen, mitä on ollut tammikuussa. Eli täällä on nyt oikeastaan, niin, no täällä on nyt tämä yksi video, mikä on saanut sen 10 000 katselukertaa. Se on se BYDCL-video. Ja sen lisäksi on tullut yli 3000 näyttökertaa kahdella muulla videolla. Eli tuo Renault Megane E-Tech 3367 näyttökertaa ja sitten tuo BYD Atto 3, jolla on 3041 näyttökertaa. Muilla sitten taas vähän vähemmän. Tuossa on tietenkin toi EX30-video on saanut edelleen helmikuussa näyttökertoja 2700, kun se sai tammikuussa jotain, oliko se nyt 5000. Eli tätä videota on katsottu myös helmikuussa edelleen. Sitten tämä seuraava, minkä mä julkistin helmikuussa, oli tämä Peugeot E208-kokemuksia video. Se sai kättelyssä 2466 näyttökertaa. Sitä videota on myös katsottu tämän jälkeen jonkin verran. Ja veikkaisin ainakin itse, että todennäköisesti tullaan katsomaankin myöhemmin myös tätä videota vielä. No tässä on sitten ollut muita, mitkä on saanut yli 2000 näyttökertaa. Nissan Leaf, 2463 näyttökertaa. BYD Tang, 2306 näyttökertaa. Peugeot E308, 2228 näyttökertaa. Ja Volvo EX30 on saanut edelleen 2074 näyttökertaa. Ai niin joo, mä katoinkin vähän väärin. Eli tää oli tää, mitä ajatuksia Volvo EX-koeajon jälkeen, EX30-koeajon jälkeen. Olisikohan toi nyt sitten, joo, no tossahan näkyykin. Eli mä oon julkistanut tämän videon vasta helmikuussa, eli tää on saanut tavallaan tämän jälkitunnelmat siitä koeajosta, niin se on saanut näköjään 2715 näyttökertaa helmikuussa. Ja tämä oli se video, minkä mä julkistin tammikuussa, tämä Volvo EX30 takaveto ja talvikeli, uhka vai mahdollisuus. Niin tämä on siis se video, minkä mä julkistin tammikuussa, niin se on saanut helmikuussa vielä 2074 näyttökertaa lisää. Eli kun tammikuussa julkistin tämän videon, niin olisiko se ollut joku 5000 näyttökertaa siinä, niin mä sain sitten vielä vähän 2000 näyttökertaa helmikuussa lisää sille videolle. No siinä oli yli 2000 näyttökerran videot sitten helmikuun ajalta. Mutta itse olen tosi tyytyväinen tähän helmikuuhun. Eli mä oon kyllä panostanut tosi paljon tähän videoiden tekemiseen helmikuussa ihan sillä periaatteella, että joka toinen tai joka kolmas päivä saisi julkistettua videon, niin tavallaan se pysyisi sitten se kanava siellä esillä YouTuben algoritmissa. Sillä ajatuksella mä oon näitä nyt tehnyt sitten. Ja tarkoitus olisi jatkaa myös maaliskuussa samalla linjalla. Jännä nähdä nyt sitten, miten maaliskuu tulee toteutumaan, minkälaisia lukuja nähdään maaliskuun jälkeen sitten, kun tarkastellaan tilannetta huhtikuun alussa. Mutta tällaisia näkymiä täältä mun kanavalta. Tosiaan Tubemassin osalta asia onkin aika helppo kuitata sillä, että Tubemassi on kertynyt tasan 0 euroa, koska YouTube alkaa maksamaan mainoksista vasta silloin, kun tilaajamäärä on yli 1000. Eli tällä hetkellä mennään ihan nollilla YouTuben tulojen osalta. Menoja kyllä on ihan kiitettävästi ollut, että
siitä ei voi kyllä valittaa. Tai no, voihan sitä valittaa ihan miten sen haluaa ajatella, mutta itse ajattelen niin, että jokainen harrastus maksaa ja tämä on mun harrastus. Ainakin tällä hetkellä, kun mitään tuloja tästä ei saa. Olen tietysti avoin kaikille kaupallisille yhteistyöille. Neuvotellaan asioista, ottakaa yhteyttä. Mun yhteystiedot näkyy tältä pääsivulta, eli menee tänne kanavasivulle. Mä menen sinne nyt ihan perusnäkymään. Eli täällä, kun katsotaan näitä mun tietoja, niin täältä näkyy sähköpostiosoite, jonne voi kirjoittaa, jos on kaupallisia yhteistyökuvioita tarjolla, niin ilmoitelkaa tänne jannentestikanava@gmail.com osoitteeseen. Niin katsotaan, minkälaisia kuvioita saataisiin aikaiseksi. Tämmöisiä ajatuksia tällä kertaa. Ja mikäli haluat tukea mun kanavaa, niin se onnistuu tämän seuraavan linkin kautta. Eli buymeacoffee.com/Janne testailee. Sen linkin kautta voit tukea mun kanavan toimintaa. Kiitos kaikille. Kiitos kaikille tilaajille ja tervetuloa kanavalle kaikki uudet tilaajat. Ja mikäli tämmöinen sisältö kiinnostaa, mitä mä teen tällä kanavalla, niin näyttäkää toki yläpeukkua tälle videolle, jos tykkäsitte, alapeukkua, jos ette tykännyt. Ja laittakaa kanava tilaukseen, jos ette ole vielä laittanut. Ja kaikki kommentointi on tervetullutta edelleen mun kanavalle, tähän videoon myös, niin kuin kaikkiin muihinkin videoihin. Ja tosi kiva, että olette mukana. Ja ensi viikolla tulee sitten todennäköisesti E208-videoita, kun huomenna mä lähden hakemaan sitä E208 faceliftiä sieltä Vantaalta maahantuojalta viikon ajaksi koeajettavaksi. Et sitä nyt on seuraavan viikon aikana tulossa tälle kanavalle. Pysykää kanavalla. Kiitos kaikille. Mukava, että katsoit tämän video ja me nähdään jälleen seuraavassa videossa. Moikka!